Mahtavaa, että sä olet tässä ja nyt. Tämä on uusi videohartauksien sarja, jossa me ollaan aina jonkun kyseisen pyhäpäivän Raamatun kohdan äärellä. Ja samalla näissä hartauksissa me kuljetaan eri puolilla Espoota. Nyt ei siis olla missään meidän oikeassa kirkossa. Me mennään siis ihan oikeisiin kirkkoihin, kappeleihin ja välillä muihinkin kiinnostaviin paikkoihin Espoossa. Ja meitä tulee täällä olemaan äänessä monia ympäri Espoon seurakuntia. Mun nimi on Arto. Mä tuotan tätä sarjaa, mutta välillä mä oon tässä kameran edessäkin. Enimmäkseen kuitenkin tuolla takana. Vaan mennäänpä tähän päivään. Nyt on nimittäin ensimmäinen adventtisunnuntai ja kirkoissa raikaa virsikirjan virsi numero 1, Hoosianna. Ja näissä tunnelmissa me ollaan täälläkin tänään. Hoosiannaa muuten kannattaa käydä kuuntelemassa Jouluradion tämän vuoden versiona. Siellä Anna Näkkäläjärvi-Lensman on versioinut Hoosiannaa pohjoissaamen kielellä. Eli aika ainutlaatuinen juttu. Mutta tee se aikaisintaan tämän videon katsomisen jälkeen. Mutta hypätään nyt vielä vähän syvemmälle ja kuullaan ensimmäisen adventin evankeliumia. Kun he lähestyivät Jerusalemia ja olivat tulossa Betfageen Öljymäelle, Jeesus lähetti edeltä 2 opetuslastaan ja sanoi heille: menkää tuolla näkyvään kylään. Siellä on aasintamma kiinni sidottuna, ja varsa sen vierellä, löydätte ne heti. Ottakaa ne siitä ja tuokaa minulle. Jos joku sanoo teille jotakin, vastatkaa, että Herra tarvitsee niitä, mutta palauttaa ne pian. Näin tapahtui, jotta kävisi toteen tämä profeetan sana. Sanokaa tytär Sionille, katso kuninkaasi tulee. Hän tulee luoksesi lempeänä ratsastaen aasilla, työjuhdan varsalla. Opetuslapset lähtivät ja tekivät niin kuin Jeesus oli käskenyt. He toivat aasin ja varsan ja panivat niiden selkään vaatteitaan. Ja Jeesus istuutui aasin selkään. Ihmisiä oli hyvin paljon ja he levittivät vaatteitaan tielle. Toiset katkoivat puista oksia ja levittivät tielle niitä. Ja ihmisjoukko, joka kulki hänen edellään ja perässään, huusi: Hoosianna, Daavidin poika. Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Hoosianna korkeuksissa. Adventti. Toisille se on tiukka joulukauden avaus ja siltä se kyllä näyttää, jos katsotaan ihan vaikka joulukonserttien määrää näin joulukuussa. Ja toki pikkujoulukausikin on ollut käynnissä jo hyvän aikaa. Kaiken kaikkiaan silti sekä tästä joulumeiningistä että sitten siitä, mitä adventti varsinaisesti näin kristillisessä mielessä on, eli jouluun odottamisen jouluun valmistautumisen aikaa, niin pääsee silti jotenkin aina yllättäen tämä ensimmäisen adventtisunnuntain evankeliumi ja tämä kaikki siis aasilla ratsastaminen ja semmoinen. Eli miksi ihmeessä ollaan nyt pääsiäistunnelmissa, kun pitäisi valmistautua jouluun? No ensinnäkin, varmasti me ollaan kaikki nähty niitä elokuvia ja sarjoja, joissa se eka kohtaus on jotenkin sieltä aivan keskeltä toimintaa ja sitten pian palataan kerronnassa ajassa taaksepäin ja katsotaan, että miten tähän tilanteeseen päädyttiin. Että tarinan suunta on jotenkin heti alussa näkyvissä. Niin, se oli se eka. Sitten toiseksi. Siinä on semmoinen vissi teologinenkin pointti. Eli kyse on jostain, mikä on tapahtunut jossain tietyssä paikassa tiettyyn aikaan. Eli kyse on tästä meidän todellisuudesta, ei pelkästä ajattelusta tai sisäisestä kokemuksesta. Ensimmäinen adventti vie siis meidät historiaan. Se kertoo siitä, kuinka Jumalan todellisuus tuli maailmaan keskelle ihan tavallisten ihmisten arkea. Eli ei vaan kunniaa Jumalalle korkeuksissa, vaan myös maassa rauha ihmisille. Mutta adventti ei katso ainoastaan taaksepäin, silloin katse kääntyy myös sisäänpäin ja eteenpäin. Adventti on mahdollisuus pysähtyä ja miettiä, mitä todellinen odottaminen merkitsee. Ei siis vaan joulun odottamista, vaan odottamista ihan siis ylipäänsä syvemmin. Niitä hetkiä, kun tunnetaan, että jotain tärkeää on vasta jotenkin tulossa. Odotuksen äärellä mieli harvoin varsinaisesti lepää. Joskus odotus on täynnä toivoa,
toisinaan kärsimättömyyttä tai epävarmuutta, mutta ehkä adventti ei jotenkin pyrikään ratkaisemaan tätä odotusta, vaan elämään sen keskellä. Adventti muistuttaa myös siitä, että me eletään elämää ihan siis kerta kaikkiaan kaiken keskellä. Työ on vielä kesken. Me odotetaan edelleen sitä hetkeä, jolloin oikeus toteutuisi täydellisesti ja maassa olisi rauha. Mutta siis kun käännetään katsetta siihen, mitä on tässä ja nyt. Kun katsotaan ympärillemme, niin me huomataan, että maailma on täynnä kysymyksiä, joihin adventin ja joulun sanoma haastaa meitä vastaamaan. Oikeudenmukaisuuden ja rauhan kaipuu ei ole mikään kaukainen abstrakti ajatus, vaan jotain, mikä liittyy suoraan ja tosi konkreettisesti tähän hetkeen ja aikaan. Et miten me voitaisiin meidän omilla teoilla luoda tilaa oikeudelle ja sovitukselle edes pienesti tässä meidän ympärillä. Adventti ei siis tarkoita pelkästään katsomista jotain tulevaa kohti, vaan sitä, että me suostutaan näkemään, missä valo jo murtautuu esiin. Adventin ajan syvyys on siinä, että se ei anna meille valmiita vastauksia. Se ei kiiruhda jouluaamun valoon, mutta se ei myöskään jätä meitä pimeyteen. Se kehottaa elämään odotuksen keskellä omassa elämässä ja toisten rinnalla, historian ja tulevaisuuden ristipaineessa, ja se muistuttaa, että odottaminen voi olla osa jotain suurempaa. Ei siksi, että kaikki ratkeisi helposti, vaan siksi, että juuri silloin kun odottaa, niin toivo saattaa juurtua syvälle. Siunattua adventin aikaa. Ensi viikkoon.